Moi moi! Täällä me taas 3 iloista rouvaa juhannuksen jälkeisissä tunnelmissa. Mikäs olisi päivän aihe? Kati, sä oot lukenut artikkelin. Joo, Hesarista luin artikkelin, joka kertoi keskittymisestä tai keskittymisen puutteesta. Ja siihen, että miten se vaikuttaa sitten siellä. No siinä oli työelämään liittyen. Että, Ihmiset ei tänä päivänä osaa keskittyä. Niin, ei. Joo. Ja sitten toinen, mikä on, niin kuin, ei ole siinä artikkelissa, mutta tuli vähän nyt mieleen, on tämmöistä itse opittua keskittymättömyyttä. Hirveä. Okei. Joo, eli sä itseäsi siis niin kuin, just, että sä oot somessa ja täällä joka paikassa, että se on tämmöistä itse opittua. Niin, että sä koko ajan täytät sitä tyhjöä, jolloin voisi niin oikeasti keskittyä, ottaa sitä hetkiä aikaa itselle. Se on tämmöisiä nopeita dopamiiniryöppäisiä koko ajan itsellesi. Ja mulle tuli mieleen vaan siitä, että mitä se keskittyminen on. Että onko se, tarkoitetaanko sillä sitä, että nyt mun pitää keskittyä tähän työhön, mä en millään pysty keskittyä, tai että sitä vaan, että onko se, että voiko ihminen keskittyä, jos ei se kykene ensin palautumaan? Hyvä kysymys. Mitäs? Niin, mä oon kyllä sitä mieltä, että ensin pitää palautua, jotta voi keskittyä. Tai ainakin pitää antaa se pieni hetki siinä kaiken kiireen keskellä. Niin kuin itselleen tai keholleen, mielelleen, jotta sit voi keskittyä siihen työhön. Eli turha väkistää itseensä keskittymään, jos ei sulla ole sitä valmiuksia siihen. Kyllä, just sen palautumisen kautta. Joo. Ja tuossa oli hyvä, tänään tuli vastaan tilanne, oltiin palaverissa Teamsissa ja vastapuoli tuli siihen, niin kuin sanoi, että hän tuli niin kuin minuutille. Mä sanoin, että no sulla on jäänyt tämä siirtymä riitti tästä välistä, että sä joudut niin kuin hyppäämään liian nopeasti asioista toiseen, jolloin sulla ei ole sitä palautumisen niin kuin momenttia siinä välissä. Niin sitä sanotaan, että sielu tulee aina vähän perässä. Ainakin jos reissussa on ja tuolla lentokoneella lentää, niin sielu jää sinne. Sinne vielä sit sä oot Joo, ehkä ne jää sinne edelliseen Teams-palaveriin. Mutta meillä on hyvinvoinnin valmennus alkaa syksyllä ja se on riittävän pitkä aika, jolloin me palaudutaan päivittäin. Yhdessä tehdään työtä, annetaan työkaluja tähän kaikkeen. Joo. Siis palautumisen ja hyvän olon valmennus alkaa meillä syyskuussa ja tosiaan se mahdollistaa sen, että sä oot oikeasti energinen, virkistynyt ja pystyt keskittymään siihen sun työhön koko syksyn. Eli jatkuu sinne tammikuulle asti, eli sen kaikkein pimeimmän, tylsimmän, räntäsimmän ajan. Ja tietenkin se, että siitä eteenpäin, että sitten on ne työkalut, mitä pystyy sitten jatkamaan ja niitä hyväksi käyttämään, niin parantaa sitä omaa palautumista ja sitä kautta sitä keskittymistäkin. Yes. Eli ei kun mukaan vaan. Nyt kannattaa jo ilmoittautua, siellä on aika rajallinen määrä paikkoja. Yes.